Joo, sehän on sunnuntaita ja täälläpä sitä ollaan koirapuistossa. Näitä koiria ikiähän kysellään aika paljon vieläkin. Niin, Bruno on 3. Tahvo on 1. Ja Pomeella on Tanskan Dokki 7. Tämä Tahvohan on pentuhan. Tämä on täys pentukoira vielä. Kunnon riehat menossa. Black Gangsta koettaa vaan niskan pele painua. Tuolla muuten taittaa olla. Onkohan tuo 740 Volvo tuo? Vähän näe tästä. Volvo. Tuollakin on Volvo. Olisikohan tuo ehkä 850. Tuo valakone on se 740. Minä nyt en näitä kunnolla kyllä tunnista, mutta epäilys on, että voisi olla tuo 850. Oli se tuo valakone 740, nyt kun minä katson tuohon persiseltä. Lähti, onko se tuo 850, kun ei niin. Taatta se olla 850, tuo en minä niin tuonne asti. Mutta tuo on ainakin tuo valakone se. 740. Tähän on sunnuntai imuroisiin. Joka päivä joutuu tätä helvetin mattoihin. Tää tarvitsee niin saatavasti karvaa. No niin, nyt on tuossa siivottu. Vähän aikaa on tuossa siistiä, mutta ei oo pitkään, kun Nämä kaverit kyllä pitää siitä huolen ja no tuo lähtee, ensi perjantaina tullaan ostaja tuolla. Sitten se ei lähde kokkeilta, vaan sitten se ostaa joku. Joka päivä joutuu siivoamaan, että Mutta siivoaminen on ihan mukava. Tästä kameran kortista kysyttiin, että johtuuko se siitä, kun pätkii aina se. Pari kertaa se on pätkästy, niin ei se siitä johu, että Kyllä mulla on nopea kortti tässä kamerassa ja mulla on itse asiassa 3 korttia. 8 gigan, 16 gigan ja 64 gigan kortti löytti ja ne on kaikki noppeita korttia ja Full HD kuvauksen tarkoitettu. Että ja kyllähän tässä kun 3 vuotta on sillä jo kuvailu, niin tietää jo, että minkälainen kortti sinne kameraan tullut. Ei ne mistä kortista nyt johon, se pätkimi johtuu jostain muusta. Joo, otettapas tuosta muutama kysymys tuossa. Oletko soittanut jotain instrumenttia? Kitarata tuli aikanaan, harjoittelin ja sen hakkasin sitten seinään, kun palo herre. Mikä on hieno asia, mikä sinulle tapahtui vuonna 2007? No en kyllä nyt äkkiseltä muista niin pitkällä. Mikä erikoisin paikka, jossa olet nussinut? No en minä tiedä erikoisin. En minä nyt tiedä, onko niitä jotain niin erikoisia, että mitä niitä nyt olisi? Aaltoja, rantoja, rappukätävä alla sun muita. Mutta en minä tiedä, onko ne nyt erikoisia, että pystytkö sitä nusimaan vaikka missä. Oletko saanut keskustelua evoluutioteorian puolesta ja vastaan? Onko sinulla näkemyksiä ja mielipiteitä aiheeseen liittyen? Enpä ole semmoisia seuraa. Mitä lautapelejä olet pelannut? No jotta vitu Afrikan tähtejä. Mitä niitä on? Minä tein hirveästi kyllä semmoisia pelillä. Joskus nuorempana on saattanut pelata. Muutos 2011 puolue. Muutos 2011 puolue voi vihreät ihan sama. Ei kiinnosta. Miten maailmankuvasi on muuttunut vuosien varrella? En minä tiedä. Ja tuossa tullut sitten Lisse. Siinä oli vielä Lisse noita kysymyksiä, mutta minä aina videolla silloin tällöin vastaale sitten lisää niin muihinkin kysymyksiin. Sähköpostipottu.gmail.com voi laittaa ja sitten jos tullaan jotta mielle. Järkeviä tai ei järkeviä. Kaikki sellaiset oikein sellaiset politiikkakysymykset, niin minua ei ne poliitikot kiinnosta, vaikka joskus lehti kirjoitti, että pottukoira on johon nyt puolueessa ehkä mennään eholle, niin
Siinähän on tarina se, että minähän sanon ihan vittuillessani. Ciao!